Moi vaan kaikille ja nyt Eli ajattelin, ihan tähän alkuun kuinka saada ainakin mä haluaisin kertoa sen, että tämä siis ei toimi kaikille koneille, vaan joillekin. niinku pimeätään Muistakaa, ei kaikille ja vaan joillekin. ja niin edelleen. No toivottavasti tykkäätte. Tutoriaali, jos tää nyt onnistuu. Ja jos tää onnistuu, niin hyvä. Jos tää ei onnistu, niin ei niin hyvä. Eli siis ainakin mun koneella tää on onnistunut. Mä en tiedä toimiiko se niinku teidän koneella, mutta te kannattaa ainakin yrittää, jos haluaa vaikka kuvata silleen, että ei tarvitse koskaan käyttää tortseja. Jos mä otan vaikka esimerkin nyt, mä menen vaikka tähän. Noin. Ja niin kuin näette, täällä on pimeää. Te ette näe siitä yhtään mitään, sitten mä menen tänne alas. Täällä on oikeasti tosi pimeää, niin kuin varmaan näette tosta. Täällä on tosi pimeää. Mutta siitä tää näkyy tällaisena normaalina ja hienona. Tai sillä, että näyttää, että ei olisi niin pimeää ollenkaan. Ja kuinka tämä siis onnistuu on. Ensin tarvitte Hutsunin. Teidän ei ole pakko pitää sitä Hutsunia, mutta te tarvitte ihan vaan sen takia, että tämä niin onnistuisi. Tämä osaa selittää. Siis Hutsuni. Noin. No kokeile, että toimiiko sitä. Mennään siihen samaan mappiin. Ja toivotaan, että tämä toimii. Mun viime videosta tämä toimii, kun mä yritän tehdä tästä videota, tutoriaalia. Mutta sitten se, kun mä puhutan tutoriaalin, tai siis videonauhoituksen pois päältä, se onnistuu. Eli siis tää pitää ladata. Sitten mennä tänne. Näette, mulla on brightness päällä, sen saa jostain. Tosta renderistä saa brightnessin. Eli pidätte brightnessia päällä. Ja teidän on ihan pakko käydä tässä. Tai mä en ole ihan tiedä, onko se pakko käydä tuolla, mutta se yhdessä serverissä on pakko käydä. Noin. Ollaan täällä hetki. Noin. Sitten disconnectataan. Mitäs mä nyt säädän? Ootas, mä näytän teille. Siis. Otan set. Näyttää tapahtuu. Otan brightnessin pois päältä. Options, videoasetukset, brightness. Tälleen. Tällä tämän kuuluisi olla. Niin kuin huomaatte. Sitten me käydään laittaa täältä asetuksesta brightness. Näette muuttuen kokonaan. Sitten täältä tää täysille. Käytte servuissa. Vaikka nyt täällä. Ootte hetken. Menette pois. Tuutte pois Minecraftista. Nyt saa luvan toimia. Tää ei toimi aina, mutta välillä tää toimii. Silloin kun tää toimii, se on tosi hyvä juttu. Käydään vähän taas täältä. Aha. Se on vaihtanut versiota jo. Ottaa Optifine. Ja peliin. Ja katsotaan. Toimiks tää? Lata. Hutsuni. Ja kuuluisi olla Hutsuni. Ottakaa se, kun mä yritän saada Hutsuni pois päältä. Ja sitten kun saatte sen pyörimään sen normaalin Minecraftin, niin tämän pitäisi näyttää tälle jälleen kerran. Eli tää on ihan onnistunut. Glitchi kautta bugi. Toivottavasti Minecraft ei ottaa pois tätä bugia. Mutta tää helpottaa todella paljon YouTube-videoiden tekemistä. Jos siis pelaa vaikka jossain. Sitä ei ole yhtään hyvää, jos pelaa jotain survivaalia, mutta jos vaikka pelaat jotain Wallsia, jotain Bridgessia, niin tähän on ihan mahtava niihin.
Mutta toivottavasti tykkäsitte. Ja se on sitten seuraava video, katsotaan minkä parissa silloin ollaan. Ja muistakaa, jos teillä on jotain kerrottavaa, mitä voisi olla parempi näissä YouTube-videoissa, niin laittakaa tietysti kommenttiboksiin.